Mä hikoilen niinku pieni porsas, herran jumala sentään. Mä yritän nyt aloittaa tän vlogin. Moi. Okei. Okay. Moi! Janna sanoo moi. Sanoisit vielä. Hei. Anteeksi, tää alkoi nyt todella huonosti siis. Hei vaan ja tervetuloa uuden vlogin pariin. Ja tänä viikonloppuna mä oon Tampereella. Mä oon joka viikonloppu jossakin. Eli siis Huudella ollaan. Tää on siis, Tampere on mun synnyin ja kotikaupunki. Jos ette sitä tienneet, niin nyt vähän tiedätte. Eli täällä olen siis Jannan luona tämän viikonlopun. Ja tarkoituksena olisi siis mennä tänään ja huomenna Tammerfesteille. Ja mä en oo ikinä käynyt Tammerfesteillä, joten ihan innolla ootan, että mitä tästä tulee. Ja nyt ehkä voitte huomata sen tästä liikehdinnästä, mutta siis mulla on ihan älyttömän kuuma. Täällä Jannan kämpässä on ihan älyttömän kuuma. Siis tää on niinku sauna. Janna, mitä? Miksi sä elät saunassa? Saunassa on hyvä aina. Joo, mutta me lähdetään nyt Tammerfesteille ja mä otan teidät mun mukaan. Yes, let's go! Näin sut jossakin ratinassa tai kadulla matkalla jonnekin. Meitä katsottiin paheksoin, kun me otettiin puoliksi vodkarepulli. Me ollaan vähän säälittäviä. Ei se haittaa. Thank you.
hyvää huomenta lauantai. Täällä mä oon poistumassa Jannalta. Hetkinen, mä tarvin kaksi kättä. Okei, wow. Wow. Jopas raskas ovi. Joo, eli poistuin juuri tuolta Jannalta. Janna jäi sinne vielä meikkaileen, koska se ei oo aamuihminen toisin kuin minä. Ja siis kellohan on jo jotain 12, mutta mä päätin, että mä lähden nyt tsekkaamaan ton Hämeenkadun buffin. Ja Janna tulee luultavasti perässä sitten. Mennään yhdessä jollekin toiselle kirpparille, mahdollisesti johonkin vintage-liikkeeseen. Tänäänkin on siis Tammerfest-päivä. Mennään sinne nyt vähän aikaisemmin. Eilen tosiaan olin täällä junalla vasta joskus 6 aikoihin. Niin tänään sitten päästään jo aikaisemmin nauttimaan artisteista. Siellä on kyllä JVG, mutta mikäs siinä? No nyt mä lähden kuitenkin suunnistamaan tuonne Uffille. Ja ajattelin, että mä voisin kuvaa sieltä kirppiskierrosvideota teille, joka tulee sitten mun kanavalle tänne myöhemmin. Eli pysy siis kuulolla, mikäli haluat nähdä taas meitsin kirpparilla tekemässä löytöjä, niin semmonen on luvassa. On pärstä vähän muuttunut. Tosin mä en missään vaiheessa pessu mun meikkejä, mä vaan vähän lätkin siihen päälle, mitä sattuu, niin että näytetään nyt vähän kuitenkin edustavammalta näin iltaa varten. Eli ihan kohta lähdetään siis Tammerfesteille. Day 2! Ja tänään on... Keitä siellä nyt muita oli kuin Nylon Beat? Oliko se vika? Eiku Cheek! Ah! Tänään on Cheek! Mikä onkin hyvä nähdä. Mä en katsoa mitään Nylon Beattiä. Eikö? Nyt vauhti. Okei, meillä on taas ihan järkyttävä kiire, koska me vaan venytään ja vanutaan täällä. Eli yritetään nyt ehtiä siihen Nylon Beattiin, jonka jälkeen oli Cheek, eks niin? Mikä? Cheek oli sen jälkeen. Ei oo, kun siinä on vielä välissä yksi tai kaksi. Ai se Mew vielä oli koko ajan. Ai niin, joku Mew, mistä mä en oo kuullutkaan, joku tanskalainen. No anyhow, me lähdetään nyt. Niinku nyt. Jotta me ehditään sinne ajoissa. Eli nähdään festeillä. Voinko mä sanoa festeillä? Eiks Tammerfestillä ole mitään lyhennystä? Vähän niinku ruisrokki on ruissi. Ei kai. No onpas tylsää. Okei, eli nähdään siis Tammerfesteillä. Oikeastaan jo ihan päivä, kello on varmaan 1. Ja mä lähdin nyt itekseni kulkuun. Janna jäi vielä laittautuun. Janna on aina myöhässä. Jannalla kestää. Mutta joo, missäs mä nyt oonkaan? Mä oon nyt Tammelan torilla itse asiassa. Ja tää on semmoinen paikka, missä mä kävin tosi usein pienenä. Nyt täällä ei näköjään sunnuntaina ei näy nyt olevan kauheasti mitään toritoimintaa. Aika tyhjältä näyttää. Mutta pienenä mä aina muistan, me käytiin mustalla makkaralla, jätskillä, mitä ikinä, ihastelemassa aina välillä. Siinä oli myös kirpputori, missä me myös käytiin pyörimässä. Ja ylipäätään vaan sellaista tavallista torimeininkiä. No se oli jotenkin ihana muisto täällä. Nyt täällä on tosiaan aika tyhjä.
mutta siellä näkyy toi Tapolan musta makkara. Joski, oho, sori. Tuolla näkyy. Onpa ihanan rauhallista. Ihanan rauhallista täällä. Itse asiassa tossa on toi Tammelan puisto. Kadun toisella puolella, jossa mä myös kävin aina pienenä leikkimässä. Ja paljon muistoja sieltäkin. Ja itse asiassa kuulkaa Simo Frangeinin joskus näin myös tuossa puistossa. Mielestäni oli tosi siistiä, mutta hän itse asiassa asukin jossain noissa vanhoissa taloissa tuon puiston toisella puolen. Tuolla jossain. Ja mä ajattelin, että ihan tälleen Tampere-reissun kunniaksi, että mä kävisin vähän pyörähtää myös tuolla puistossa hiilistelemässä vähän kaikkea, koska mä tiedän, että mä en tuu käymään Tampereella hetkeen uudestaan, niin mä haluan nyt vähän fiilistellä. Otin nää aurinkolasit mukaan. Oi voi. Niin paljon muistoja. Cheers tän sunnuntain kunniaksi. Ota palasi kätösi. Mä nyt teen nyt. Cheers! My heart levitates.